Minä olen Robert Koch, näyttelen päällikkö Bromdenin roolin. Päällikkö Bromden on ollut osastolla kauemmin kuin kukaan muu. Päällikkö on skitsofreenikko. Se on varmaan jonkinlainen defenssimekanismi sillä, että se ei niinku puhu kenenkään kanssa. Pysyttelee vähän siinä niinku takana ja seuraa, kun kaikki muut hörhöilee. Hänellä ei ole mitään periaatteessa jäljellä. Ei perhettä eikä niitä niinku lapsuuden maisemia. Mutta sitten kun McMurphy tulee osastolle, niin McMurphy on itse asiassa varmasti eka ihminen pitkään aikaan, joka niinku näkee päällikön ihmisenä. Ja se muuttaa hänet näytelmässä. Mutta en kerro sitä enemmän, koska parasta on kyllä ollut tämä työryhmä. Tässä on ollut jotenkin todella mukava ja rauhallinen tapa tekee työtä. Ja mun mielestä tärkeää on varsinkin tässä jutussa, kun on niin paljon ihmisiä koko ajan näyttämöllä. Ja se perustuu niin paljon niin kuin niin, että se on tämmöinen yhteisö, mikä jotenkin toimii luontevasti. Sitten mä rakastan kyllä näitä työmatkoja myös, että sä et istu laivassa 35 minsaa. Jotenkin auttaa siihen, että saa niinku uuden startin, kun tulee tänne saarelle. Tervetuloa katsomaan. Tää on erittäin, tai mun mielestä tää on aikamoinen täydellinen näytelmä. Tää on todella hauska, mutta se on myös erittäin koskettava ja tärkeä esitys, joka kertoo ihmisistä.